Tervetuloa takaisin harjoittelemaan L-äänettä. Olethan katsonut edeltävät L-harjoitteluvideot, jotta harjoittelu etenesi sujuvasti. Nyt kun lapsesi on alkanut löytää L:n ääntymäpaikkaa, siirrytään pikkuhiljaa L:n käyttöön puheessa. Siirtyminen tapahtuu vaiheittain. Aloitetaan helpommasta ja siirrytään kohti vaikeampaa vaihetta. Ja tärkeää on, että lapsi osaa kaikki helpommat vaiheet ennen kuin siirrytään eteenpäin. Ensimmäinen vaihe on L:n tuottaminen erillisenä äänteenä. L. Jos tämä onnistuu, voit yrittää yhdistää L:ää vokaaliin esimerkiksi la, al. Kielen hitaat nostot ja laskut ovat hyviä harjoituksia. Tässä vanhempi voi tarkkailla, että kieli nousee ja laskee oikein. Ja peili on hyvä apuväline harjoittelussa, jossa myös lapsi itse näkee kielen liikkeet. Ja tässä harjoituksessa tehdään vähän samalla tavalla kuin hissiharjoituksessa äänen kanssa. La, la, la. Mikäli tämä on vaikeaa ja alaleuan on vaikea pysyä paikallaan, muistathan katsoa meidän Espoon kaupungin YouTube-videon, joka on tarkoitettu kielen ja leuan eriyttämisharjoitteluun. Seuraavaksi siirrytään käyttämään L:ää sanoissa, eli sanan alusta voi olla helpompi aloittaa. Esimerkiksi sana lapio. Tässä voi hyödyntää tavuja, jotka lapsi mahdollisesti jo osaa tuottaa. Esimerkiksi la, la, lapio. Tämän jälkeen voit kokeilla L:ää sanan keskellä, esimerkiksi pallo tai nalle. Seuraavaksi harjoitellaan L:ää erilaisissa konsonanttiyhtymissä, kuten sanoissa pilvi, kelkka. Jos yhtymän tuottaminen on kovin vaikeaa, voidaan pilkkoa sanaa pienemmiksi, esimerkiksi pilvi, kelkka. Jos tämä ei onnistu, muistathan palata harjoittelussa taaksepäin siihen harjoitukseen, mikä lapsella jo sujuu, ja edetä siitä pikkuhiljaa kohti vaikeampaa. Seuraavaksi ruvetaan yleistämään L:n käyttöä lausetasolle. Ensin keksitään lapsen kanssa L-sanalauseita, kuten lintu lentää, pelle laulaa. Näitä lauseita voi pikkuhiljaa pidentää ja lapsi voi keksiä omiakin lauseita ja puhetta. Yleistämisessä on hyvin tärkeää ensin aloittaa esimerkiksi sillä tavalla, että keksitään jotain teidän arjessa usein toistuvia sanoja, joissa pyritään aina tuottamaan L oikein. Tällaisia sanoja voi olla esimerkiksi perheenjäsenten nimet, lelut tai ruuat. Lapsen kanssa voi sopia myös jonkun tietyn rajatun hetken arjessa, jolloin L:n käytöstä saa huomauttaa. Esimerkiksi ruokailuhetki tai jokin lyhyt kävelymatka. Näillä pienillä hetkillä vanhempi voi kannustaa lasta toistamaan esimerkiksi jonkin tietyn sanan uudelleen. Harjoitteluhetken ulkopuolella lapsen puhetta ei korjata. Tietenkin jos lapsi muistaa käyttää uutta L:ää harjoitteluhetken ulkopuolella, sitä voi kannustaa ja sitä voi kehua, että lapsi motivoituu yrittämään. Ja muistathan, että uuden äänteen vakiintuminen puheeseen useimmiten vie paljon aikaa ja useita toistoja, joten harjoitelkaa säännöllisesti ja sinnikkäästi. Nyt olet päässyt viimeisen L-videon loppuun. Toivottavasti näistä videoista on teille apua. Mikäli L ei jostain syystä kuitenkaan löydy, tai sen yleistäminen puheeseen on vaikeaa, voit ohjautua puheterapeutin vastaanotolle neuvolan kautta. Me toivotamme Kaisan kanssa teille oikein mukavia yhteisiä harjoitteluhetkiä.